Joo, tässä taas. No, Iranissa hän, no, mielenosoituksesta kai jotenkin rauhoittunut, mutta pappishallinto tuntee kyllä vähän, että se on vähän niin kuin piiritystilanteessa, että ja tässä tapauksessa se ei ole paranoia, vaan ihan hemmetin todellisuutta. Siellä on edelleen niin kuin porukkaa, jotka on valmis niin kuin, no, ammuskelemaan ja hakkaamaan ne mielenosoittajat hiljaiseksi jossain vaiheessa. Ja kyllä se jossain määrin toimii. Ongelma on vaan siinä se, että mielenosoittajat näkee, että niin, väkivallalla saadaan vastauksia ja väkivallalla voidaan muuttaa asioita. Ihmiset huomaa, että niin, äänestämällä ei voinut vaikuttaa, mä en voinut mielenosoittamalla vaikuttaa, mä en voinut puhumalla tai tekemällä jotain, ei voinut vaikuttaa. Joten vaihtoehdot jää vähäisemmäksi tässä vaiheessa. Ja toistaiseksi vielä niin kuin on ollut tarpeeksi niin kuin ammuskelijoita ja hakkaajia, jotka pitää niin kuin kaikki maailman hallinnon vastustajat kurissa, jos näin voi sanoa. Tämähän on tämä, mikä se vartijaneuvosto tai mikä hemmetti se onkaan, jolla on Iranissa viimeisen sana, jotka koostuu niistä siialaisista pappeista tai imaneista, joiden pitäisi olla viisaita ja välittäviä pyhiä miehiä sinänsä. No, todellisuus on ainakin valitettavasti sellainen hemmetimoinen korruptoitunut ja epäpätevä byrokratia sinänsä. Ja tässä vaiheessa, joka oikeuttaa sen oman valtansa niin kuin uskonnollisella mandaatilla. Minun arvosteleminen on jumala-arvostelu ja niin poispäin. Ja tätähän pimeällä keskiajalla tapahtui, että kuningasta oli ylimpä, että Jumala oli nimennyt sen, ja kuninkaan vallan haastaminen oli kirkon vallan ja Jumalan vallan haastamista. Joo. Sehän meni tosi hyvin sinänsä siinä vaiheessa. Mutta tämä on murentumassa pikkuhiljaa. Iso osa ihmisistä näkee vaan siellä, että tämä propaganda, mikä väittää, että se on Israelin ja amerikkalaisten niin kuin sabotaasia tai pakotteista, niin ei oikein pure enää kunnolla siinä. Ihmiset syyttää vaan tätä uskonnollista hallintoa ja haluaisi vaihtaa tämän hallinnon, mutta nehän haluaa pysyä siellä sinänsä. Kun, no, vaaleilla ei voi vaan vaihtaa sitä. Mutta tämä Iranin vallankumouskaarti, joka on Yhdysvaltojen mukaan terroristijärjestö nykyisin, se pystyy saamaan niitä, niin kuin sanoin, niitä tarpeeksi niitä fanaattikoja, jotka on tarpeeksi väkivaltaisia, niin kuin pistämään tai suostuttelemaan iranilaiset mielenosoittajat poistumaan sinänsä. Joo. Ja sehän on niin kuin aika karua metodia sinänsä. Niin kuin sanoin, pistetään mielenosoittajan perhe maksamaan luodista, jolla se ammutti. Tai ja muista tuhoista, mitä se on, niin siinä. Kato, no, diktatuurin ylläpito on kallista, hei, ymmärrätkö? Ja tämähän on niin kuin oikeasti laittanut tilannetta hyvin ahtaaksi. Vaikka Iran yrittää saada niitä voittoja ulkomailla, Irakissa, Libanonissa ja muissa, mutta se on alkanut vastustaa sikäläinen väestö niissä maissa vastustaa entistä enemmän Irania sinänsä. Ja ne on alkanut vähän ahtaalle joutua tietyllä määrin. No, Iran kyllä yrittää varmaan saada sotkua niihin maihin aikaa, jos ei muuta sinänsä. Ja kyllä sillä joitain mahdollisuuksia on. Niin kuin puhuin, eurooppalaiset meni tähän Instrumental Support of Trade Exchange, kuulostaa hienolta. Tarkoituksena oli vaan niin kuin kiertää amerikkalaiset pakotteet ja pyrkii niin kuin, no, rahoittamaan niin kuin Iranin järjestelmää sinänsä. Tosin eurooppalaiset ainakin sen verran yrittää, että se on vaan humanitaarisia tarvikkeita ja muita vastaavia sinänsä. Joo, joo, no, katsotaan miten kauan se jatkuu sinänsä. Tympä se edelleenkin ihan hemmetisti, että eurooppalaiset pitää tällaista diktatuuria pystyssä, mutta kai siinä on joku, menokenttien etupäässähän ne oli ne Britannia, Ranska ja Saksa, jotka haluaa tätä pitää pystyssä. Ehkä ne ajattelee, että tämä estää jotenkin tämän Iranin pappishallinnon paskamaiset teot. Tai ehkä se on se tuttu paholainen ajatuksena, jos sitten jos Iranin pappishallinto kaatuu, niin siitä tulee hemmetinmoinen sotku, kai ne pelkää etupäässä sitä. Mutta saapa nähdä, miten tämä homma toimii. Että alkaako se jossain vaiheessa, ettei se enää riitä. Mutta homma on kyllä sinänsä vähän, toivon mukaan, vähän mukavampi tavalliselle ihmiselle siinä määrin, että
tai no, ei mun pitäisi tällä tavalla, että ne näkee tämän tilanteen, että tämä ei voi jatkua. Iranin pappishallinnon olisi häivyttävä sinänsä, mutta ne on järjestänyt sen sillä tavalla, että ne kaatuu, jos ne kaatuu, niin kaikki menee. Ne tietää itsekin sen. Niiden paskamaiset teot, korruptio, kaikki ne pidätykset ja no, kidutukset, tapot ja muut vastaavat tulisi julkisuuteen. Ja siinä vaiheessa niille kävisi tosi huonosti silloin. Yleensä aina vallankumouksissa tässä vaiheessa, varsinkin tällaisissa, jossa se edellinen hallinto pitää kynsi hampain ja valmis vuodattamaan helvetisti verta, että se pysyy vallassa, niin sitten kun se heitetään nurin, niin silloin veri vuotaa oikeasti oikein kunnolla. Ellei nyt jotain poikkeuksellista tapahtu, että sellaisia on välillä onnistunut. Mutta tässä tapauksessa voi olla, että hommasta tulee helvetin sotkusta. Sitähän se Euroopan unioni kai pelkää, jos sinänsä ajatellaan, mutta en tiedä. Tämähän on niin kuin sanonut vähän mahdotonta tietää tarkasti sinänsä, mitä siellä tulee tapahtumaan, kun ennustaminen on aina kuten tällaisissa tapauksissa havaittu, niin no, ennustamista suoraan sanottuna. Se on paras profeetta, joka arvaa parhaiten. Mutta ehkä tämä oikeasti toivoisin kyllä, että tapahtuisi niin kuin sellainen tilanne, että ehkä Iranin, no en tiedä, armeija pidetään silmällä, mutta ehkä jossain vaiheessa yksinkertaisesti kaatuu lopulta omaa mahdottomuutensa. Ja ehkä se niin tapahtuu. Mutta se sotku voi olla kyllä, se pappishallinto pyrkii tekemään asiasta hemmetin sotku sen varmasti. Ja ehkä sitä se eurooppalaiset pelkää sitten. No, katsotaan nyt. Ehkä se oikeasti kaatuisi jossain vaiheessa. Ja toivotaan vaan, että ne johtajat, no, joutuu tuomiolle ja sitten se lopulta saadaan jonkinlainen parempi järjestys siihen maahan. Ainakin se on nyt ahtaalla. Se tiedetään varmasti. Kysymys on siitä, romahtaako se sisäänpäin vai yrittääkö se vielä ulospäin saada mahdollisimman paljon tuhoaikaa, mutta se on sen loppu siinä vaiheessa. Eikä se jäytäytyy pikkuhiljaa, murenee se valta ja sitten se vaan 1-2 ihmisiä tuleekin liikaa ja sitten ei tulekaan enää niitä fanaatikkoja puolustamaan sitä, tai niitä ei ole tarpeeksi. No, sitten se päättyy se tämän Iranin pappisvalta sinänsä tässä vaiheessa. Ja hyvä niin olisi. Tässä kaikki. Jatkuu.